Moi. Sitaatti. Kaikki tämä muistuttaa julkista kiristämistä, aikomusta pelotella ja heikentää yhteiskuntaamme. Sitaatti kiinni. Näin sanoi Venäjän diktaattori Vladimir Putin, kun amerikkalaiset olivat tiedustelutietoihinsa perustuen varoittaneet Venäjää ääriryhmien terrori-iskusta Moskovaan. Vähän tämän jälkeen terroristit iskivät ja murhasivat yli 140 venäläistä Moskovassa konserttisalissa. Tämä Putinin reaktio kertoo, kuinka paljon hän välittää oman kansansa turvallisuudesta. Mutta eivätpä välittäneet vastaavasti myöskään Stalin tai Hitler. Viime aikoina on Suomessa jonkun verran keskusteltu muun mm. muassa Tarja Halosen yhteydessä siitä, mitä kukin ajattelija sanoi Putinista noin kymmenen vuotta sitten. En malta olla tässä muistuttamatta, että minä sanoin eduskuntapuheessani jo vuonna 2014, että Putin on rinnastettavissa Staliniin ja Hitleriin. tänään torstaina Teollisuusliitto puheenjohtajansa Riku Aallon johdolla ilmoitti uusista poliittisista lakoista. Tiedotteessa Aalto sanoi ja puhui sadasta tuhannesta köyhästä aikuisesta ja 17 tuhannesta köyhästä lapsesta. Myös SAK on Eloranta puhui vastaavista luvuista aikaisemmin tällä viikolla. Näinkö se on? Todellako SAK ja siellä tahtipuikkoa heiluttava teollisuusliitto lakkoilee näitä eduskunnan jo päättämiä välttämättömiä sosiaaliturvan säästöjä vastaan? Onko todellakin herroilla se ajatus, että eduskunta peruisi jo päättämiään sosiaalisiin tulonsiirtoihin liittyviä säästöjä? No ei tietystikään. Eivät he voi kuvitella, että eduskunta nyt kokoontuisi perumaan jo päättämiään säästöjä, jotka ovat Suomen taloudelle välttämättömiä. Miksi sitten nämä SAK-johtajat sanovat, että hallitus aiheuttaa 100 000 uutta, köy, uutta köyhää aikuista ja 17 000 uutta köyhää lasta. Miksi he puhuvat näistä? Tässä on kyse suomalaisten hämäämisestä. He antavat ymmärtää, että lakoissa olisi tästä kyse. Ja siksi, että näin he saavat lakoilleen enemmän tukea suurelta yleisöltä, koska luonnollisesti kansalaiset vastustavat tällaisia ikäviä sosiaaliturvaan tehtäviä säästöjä. Mutta eihän lakoissa oikeasti ole niistä kyse. Lakoissa on kyse AY-johtajien ja ammatillisliikkeen vallasta. Eli oleellisimmin on kyse paikallisesta sopimisesta ja toisaalta poliittisten lakkojen rajoittamisesta. Mutta jos he sanoisivat, että näistä he lakkoilevat, valta he lakkoilevat, eivät he saisi sellaista tukea näille lakoille kuin nyt saavat. Tämä on eräänlainen ammattiyysliikkeen aprillipila, että puhuvat näistä hallituksen säästöjen aiheuttamista seurauksista. Tämä Paikallisen sopimisen uudistus on muuten vielä lausunnoilla ja SAK on yritetty avata polkua löytää yhteisymmärrys tämän lain yksityiskohdista. Tämä ei ole kuitenkaan SAKlle kelvannut ja miksiköhän ei? No siksi, että heidän olisi hirveän vaikea selittää omille porukoilleen, että miten tämä nyt tähän lässähti tähän sopimiseen kun hallitus kuitenkin toteuttaa kaikki muut pahat aikeensa. Sitten raja-asiasta. Tämä laki on saanut lausunnot, ja niissä on paljon kritiikkiä ihan ymmärrettävästi. Mutta meidän on varauduttava sellaiseen tilanteeseen, että kun lumet ovat sulaneet, niin Venäjä puskee niin sanottuja turvapaikanhakijoita Suomeen maastorajan yli. Nyt jotkut kriitikot ovat sanoneet, että se on voitto Puuttinille, jos Suomi joutuu tämmöisen lain säätämään välittämättä kansainvälisistä sopimuksista. Se on voitto Puuttinille. Ja Puuttinille on voitto sekin, että osa Suomessa olevista venäläistaustaista ihmistä syyttää Suomen hallitusta siitä, että rajat on jouduttu laittamaan kiinni. Mutta, mutta eikö se olisi vielä suurempi voitto Putinille, jos me pitäisimme rajat auki, jos me olisimme kädettömiä ja maastorajan yli. Putin puskisi tänne satoja, tuhansia, ehkä kymmeniä tuhansia niin sanottuja turvapaikanhakijoita, jotka todella horjuttaisivat Suomen sisäistä turvallisuutta, jotka ehkä jatkaisivat Suomesta Keski-Eurooppaan, vahvistaisivat sielläkin ääriryhmiä Putinia Tukevan AfD-puolueen kannatus nousisi Saksassa, ehkä vastaavasti Itävallassa ja muualla. Tämähän olisi Putinin primääri ensisijainen tavoite tällä toiminnalla. Olen sanonut, että tähän rajalakiin liittyy huomattavia oikeudellisia haasteita ja tähän on kiinnitetty huomiota. Mutta kun eräät rajavartiolaitoksen juristit ovat lausunnossaan antaneet ymmärtää, että he eivät muka tietäisi, mitä lakia sitten sovellettaisiin, niin sanon hyvin selvästi, että Suomessa noudatetaan Suomen lakia. Ja jos tämä uusi rajalaki ja joku vanhempi laki olisivat ristiriidassa keskenään, niin oikeustiede antaa tähänkin vastaukset. Tuoreempi laki tietysti menee vanhemman lain edelle ja erityislaki menee yleislain edelle meidän on toimittava ja koko homman tarkoitushan on ennalta, siis ennalta ehkäistä tämmöistä toimintaa. Me haluamme lähettää viestin Bagdadiin ja Mogadissuun ja joka puolelle, että ei, raja ei ole täällä auki, tänne ei kannata tulla. Ja haluamme lähettää tämän saman viestin tietysti myös Moskovaan. Viime aikoina on keskusteltu paljon sepitteellisestä aineksesta mediassa – ja kaikki ovat sitä mieltä, että varsinaiseen uutisjournalismiin ei tietystikään sepitteellinen, itse keksitty osanen kuulu. Mutta journalistin ohjeissa, eli toimittajan raamatussa, on muitakin erittäin tärkeintä pointteja. Esimerkiksi kohta 11, sitaatti. Yleisön on voitava erottaa tosiasiat mielipiteistä, sitaatti kiinni. Mites käytännössä? Hesarissa pari päivää sitten kirjoitti Petri Sajari tästä rajalaista seuraavaa sitaatti. Perustuslaki ei ylipäätään mahdollista sellaisen lain säätämistä, joka olisi ristiriidassa sitovien kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa, piste sitaatti kiinni. Tämä ei ole kenenkään asiantuntijan suuhun laitettu, vaan tämä on lehden tai itse asiassa toimittaja Sajarin kanta. Onko tämä faktaa vai mielipidettä? Onko siis tosiasia, että perustuslaki ei ylipäätään mahdollista sellaisen lain säätämistä, joka olisi ristiriidassa sitovien kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa? Onko tämä tosiasia vai onko tämä toimittaja Sajarin näkemys asiasta? Erottaako tässä. Kummasta on kyse? Tämä on olevinaan faktaa, mutta taitaa olla kyse mielipiteestä. Tämä ei ole faktaa, ei ainakaan vielä, koska perustuslakivaliokunta aikanaan joutuu juuri tähän asiaan ottamaan kantaa. Ja nyt kysymys kuuluu, että jos perustuslakivaliokunta päättää, että tällainen laki voidaan säätää. Niin Helsingin sanomat, jotka kerrotte, että te aina korjaatte virheen, mitä te ette totta kai myöskään. Te, niin tuota, oletteko te valmiit sitten kahden, kolmen viikon päästä korjaamaan tämän virheen? Plus, että tässä ei todellakaan pysty erottamaan, että onko kyse faktasta vai mielipiteestä. Näin tällä kertaa. Oikein hyvää pääsiäistä ihan jokaiselle. Kun ei täällä nyt ketään ole, niin mäkin taidan lähteä pääsiäisen viettoon. Moikka!